Tervetuloa jengi. Toinen jakso. Tänään ollaan eksitty ihan Karhupuiston viereen tähän Sörkkä, Kallio, Hakaniemi, linjat, mikä ikinä onkaan. Ja Ipi Kulmakuppila. En tiedä, Ipi Kulmakuppila, en tiedä kuinka hyvin kuului äsken. Agenda sama kuin viimeksi. Mulla on tää korvapuusti. Ja katsotaan mitä se maistuu. Tän näköinen. Aika hyvän näköistä niin sanottua leijeriä löytyy taas kerran. Löytyy, hyvän näköinen. Ja pidemmittä puhetta. Let's get it. Maistetaan. Joo. Pilu omia pullia tosiaan. Tuodaan joku järjestö tuo tänne pulle. Lyhty ry. Joo, just Lyhty ry. Ja otetaan vielä toinen. Kyllä tuo on niinku ihan kauniin näköinen mulla ainakin. Kauniin näköinen. Mut hyvä pulla. Tosi semmonen niinku äidin tekemä pulla. Tosi semmonen niinku kotona leivottu meininki. Mutta vähän jättää vaisuksi. Joo, kyllä meidän pitää rehellisiä olla. Niin pitää. No kyllä tässä kuitenkin niinku ei millään muulla ole väliä. Arvosana on taas mentävä. Mä haluaisin sanoa, että tää on 6.3. Tää on 6.3. Se natsoo. Ipi Kulmakuppila. Yes sir. Ja Karhupuiston vieressä. Ja kommentoi alas, että mihin mestaan mennään seuraavaksi. Ja jos sä haluat nähdä näitä meidän seikkailut lisää, niin ihmeessä tilaa kanavaa. Ja toivotan sulle oikein hyvää viikonloppua. Skadam. Boom.